Tervetuloa Osloon. Istuthan vielä paikallasi turvavyö kiinnitettynä, kunnes kapteenimme sammuttaa turvavyömerkki valon. Ole varovainen, kun avaat matkatavarahyllyn, ettei tavaroita putoa. Voit nyt ottaa lentotilan pois päältä mobiililaitteestasi. Finnairin ja OneWorld Allianssin puolesta toivon, että viihdyit kanssamme tänään. Kiitos ja tervetuloa pian uudelleen. A warm welcome to Oslo. Please remain seated and keep your safety belt fastened until our captain switches the signs on. When opening an overhead locker, please be careful so that items don't fall out. You may now switch off the flight mode on your handheld device. On behalf of all of us at Finnair and the OneWorld Alliance, it's been a pleasure having you aboard today. Thank you. Goodbye. Hope to